Mistähän mä saan limpparia? Action, nyt action. Se on koko action, mä tiedän. Mä leikin, että se ei ole action, mutta se on action. Tiedäksä? Mä etin mehua, mä oon kaupassa. Mä sanon sit, kun mä oon livessä. Mä oon oikeesti livessä koko ajan. Mä tiedän sen, mä tiedän kaikesta kaiken. No niin, nyt mä oon oikeesti livessä. Lolololololololol. Tiedättekö te äsken jotkut nauro? Noin kaupan kassalla. Noin työntekijät kaikki. Ne oli silleen videokuva, että tiedätkö yhtäkkiä, mä en tiedä mitä. Ne on sairaat, ne on pentuja, ne käyttäytyy kuin, tiedätkö aikuiset. Ne on pentuja. Tiedätkö, kattokaa nyt toi vartija. Kaupassa. Mitä vittua? Ei jaksa tehdä töitä. Kaupassa. Onko se, tiedätkö, ne on sairaita? Nesteen ne on töissä jossain, mutta ne on oikeesti ruokakaupassa jotain lässyttämässä. Sitten toi sanoi jotain, että se on kuulemma tekee töitä. Mutta oikeesti. Se palkkaa kuulemma noi pullot. Kelaa. Miksi nämä vartijat käyttää niiden takkeja ja kaikkea? Tiedetäänkö me enää, että ketä me oikeesti ollaan? Me ei tiedä oikeesti mistään mitään enää. Nämä on rikollisia. Ne on kriminaaleja. Ne aina seuraa ja pelottelee. Tiedätkö vai mitä? Kyllä se tietää. Kriminaaleja. Nyt se sanoi jotain, että vittu. Puhu yksikseen, ihan sekopää, tiiäksä. Ei kukaan tiedä mitä se tekee. Jotain se lässyttää psykoosista, vaikka mä oon ihan terve. Mä vaan kun videokuvaan tän ja sanon, että meitsi on terve kuin pukki. Mulla on asiaa niin kuin aina. Mistä täällä on mehut? Okei. Nyt mennään mehuostoksille. Niin kuin mä alun perin tulikin, mehuostoksille. Mutta tiiäksä, mä en aina ymmärrä, että minkä takia nämä ihmiset seuraa mua, tiiäksä. Miksi ne seuraa mua? Onko niillä jotain asiaa vai mitä ne haluaa musta? Mitä ne haluaa? Ei kukaan tiedä. Mulla oli 95 senttiä. Mä saan perse. No. Tiedätkö nuo vartijat? Ne on naurettavia. Ne vaan esittää jotain pentua. Ne on pentuja. Pentuja, huoraan pentuja. Lololol. Mitäs mehua saisi olla tänään? Tiedätkö, mä halusin ananasmandariini. Mä halusin se ananaksen näköisen appelsiinimehu takas kaupoille. Tiedätkö, kun se on vitu spesiaali. Se on spessu. Tajuussa. Mansikkajuissi sais olla. Kyllä mansikkajuissi. Ottaa mansikkajuissi. Kyllä mansikkajuissi. Niinku aina. Tiedätkö aina? Katsotaan onks täällä mansikkajuissi. Mansikka juoma juissi. €20. Okei, €20. Alright. Sitten katsotaan onko jogurttia täällä. Katsotaan. Sekopäät. Niiden palkka, tiiäksä, luulee, että pullot on palkka. Mä ihmettelen. Mitä? Miksi sä sanoit? Sykoosta tuli. Sekopää. Se on sekasi kuin saaras kesti, saatana. Se luulee oikeesti, että vittu sillä on hauskaa. Mut se on sekasi se vartija, tiiäksä. Vartija, mä nauran sulle. Sä tiedät, että sä oot sekasi. Siksi tarvit apua, tiiäksä. Sekopää. Mietin nyt, kuka oikeesti sanoo, että mä maksan, tiiäksä, pullopalkalla, kuitilla, tiiäksä, palka. Vittu mikä sekopää. Hulluja. Vai mitä? Tilas, kuulitteko te sano psykoosis? Tiiäksä, kattokaa nyt kuinka paljon ne vihaa mua. Tiiäksä, ne kattoo jollain näillä. Tiiäksä. Ne on kameroilla. Sitten ne tietää kaikista kaiken. Lästää mikä kerkee vittu. Sekopäitä saatana. Sitten ei mitään asiaa mua vittu. 95 senttiä siinä. Eli sitten lasketaan yhdessä kaikki. 20 senttiä pois, se on euro. Sitten 80 senttiä sitten eteenpäin, se on silloin, laskepa itse. Jo parassa tai. Oikeesti se on 80, se on 20 senttiä. Eiku 15 senttiä se oli? 99 oli tässä. Niin. Joo. Mulla oli 95 senttiä, niin? Se on 25. Miten niin? Oli €20 maksutaan. €20 tää Jussi, eli 20 senttiä siitä. Sit se on 20 senttiä sen jälkeen. Tässä on 95. Joo. Ja 25. Vittu pärkäli, joo jes. Mä jaksin laskea, mut onkohan mulle skorpilla vittu niin paljon? On! Tadam! Jes, kiitos. En mä tarvitse. Sekopä. Ja saatana sairas kaupparessu. Vittu, kelatkaa nyt vittu. Vittu mitä vartijat vittu. Hävetkää vartijat, ette te mulle pärjää vittu. Oikeesti jos te vartijat haluatte tulla tappeleen, tulkaa tähän saatana sano. Sano nyt, sano tali tattu.
Ei teillä ole mitään asiaa. Te ette pärjää mulle. Sitten kela, vartijat vaan esittää jotain. Ne on pellejä. Tiedätkö, ne on ollut joskus töissä ja sitten ne tulee tänne jotain lässittää jotain vittu. Tiedätkö? Nyt se nauraa varmaan siellä. Vittu. Tiedätkö, kyllä mä tiedät sua vituttaa siellä. Jos sä kuulet mut nyt tässä salaa, niin sä voit nimeä munaa! Niin kuin aina. Emmekään munaa ja tehdään paskaa maskaa. Kyllä sä tiedät, homo!